Moi Mika. Morjesta. 2-1 Turpaan Sveitsiltä eilen EM-karsintojen avausottelussa Turussa. Mikä maku sulle jäi tuosta matsista? Ainakin saitte hyvän startin, kun siirrytte johtoon jo 5 minuutin kohdalla. Joo, pari hyvää starttia. Myös toka puoli alkoi hyvin. Luotiin siinä hyvää painetta ja muutama hyvä prässi korkealta riistoja ja muutama maalipaikka, että siinä oli meillä hyvät käynnistymiset molemmille puoliskoille, mutta se nyt ei riittänyt eilen, niin Sveitsi oli jonkin verran vaan vahvempi, ei siinä mitään, ei me Joo. kyllä meillä olisi siinä ollut mahdollisuus se yksi piste vähintään ottaa, jopa enemmänkin, mutta ei ihan niin kuin pystytty optimoimaan kyllä meidän mahdollisuuksia. Joo. Mun mielestä se ottelukuva oli jotakuinkin molempien hyvien starttien. Eka startti tuotti maalin, toinen startti toisella puolella oli tuottaa hyvän toisen maalin, mutta niin kuin sen ensimmäisen maalinkin jälkeen se ottelukuva asettui aika nopeasti siihen, että Sveitsi oli pallon päällä ja me otettiin vastaan. Minkä sä näet syyksi siihen? Mä luulen, ainahan nuo maalit niin kuin muuttaa pelin dynamiikkaa vahvasti, että se on ehkä yksi asia, että se meidän aikainen maali myöskin vaikutti siihen asiaan. Toinen, niin ehkä siinä Sveitsi vaan niin kuin myöskin näytti, että niin kuin kokonaisuudessa on ehkä ne niin kuin, on niin kuin hivenen meitä edellä tässä jalkapallon pelaamisessa. Ehkä oli meillä varmasti mahdollisuuksia niin kuin hetkittäin ottaa vähän korkeampaa prässiä ja hetkittäin kontrolloida palloa paremmin syöttelemällä ja avaamalla peliä niin, että meillä olisi ollut vähän pitempiäkin hyökkäyksiä niissä kahdessa asiassa. Kun ei onnistuttu niin kuin ihan ehkä parhaalla mahdollisella tavalla, niin sitten se pelin kuva meni tuommoiseksi. Minkä sä näet syyksi siihen, että meidän joukkueen pallollinen pelaaminen tai se vähän mitä sitä oli niin tahmea tai vaikean näköistä? Sehän siinä loppujen lopuksi johti siihen, että me otettiin vastaan suurimman osan pelistä. Niin pitää antaa myös tietysti aina kunnia vastustajille, että kyllähän he olivat aika aggressiivisia prässäämään niin kuin meidän pallollista pelaajaa ja myöskin niin kuin ottamaan lähimpiä pelaajia niin kuin kiinni ja miesvartiointiin. Ja siitä me ei niin kuin tarpeeksi hyvin päästy niin kuin siitä problematiikasta niin kuin irti. Joo, Sveitsi otti ylhäältä kiinni, prässäs ylhäältä 5-6 ukolla. Tuliko se yllätyksenä teille? No ei sinänsä, joo, että oli erilaisia skenaarioita, mihin oltiin valmistauduttu ehkä, että millaisella formaatiolla Sveitsi tulee, ja perusajatus varmasti se oli, että niin kun Sveitsi tulee meitä niin kun ahdistamaan ja prässäämään, kyllä, että siihen pitää olla valmis, mutta ei sinänsä mitään erityistä yllätystä ole. Joo, no se eka puolen ottelukuva asettui aika pitkälle siihen, että Sveitsi oli pallon päällä, me otettiin vastaan. Mitä sä painotit puoliajan? Joo, yleensä meillä on taipumus aina näyttää muutamia klippejä myöskin niin kuin sitä toista puoliaikaa varten, ja yksi oli niin kuin ylhäältä prässääminen, että me löydetään niitä hetkiä toiselle puolelle tarpeeksi, että me pystytään prässäämään ylhäällä. Oli yksi klippi, ja sitten muutama tai yksi klippi pelin avaamisesta, missä niitä tiloja niin kuin on silloin, kun Sveitsi prässää korkealta ja sitten muutamia, olisiko sanoa nyt sitten niin kuin pienempiä detaljoita jollekin yksittäiselle pelaajalle yksittäisiin erikoistilanteisiin. Siinä oli meidän puoliaika niin kuin informaatio pelaajille ja se ehkä tuotti myöskin sinne toisen puolen alkuun niitä hyviä prässihetkiä ja saatiin joku katki niistä ja riisto niistä ja jonkunnäköinen vastahyökkäystilanne myöskin. Ja sinänsä saatiin mun mielestä ihan onnistunut puoliaika ja sitä kautta hyvä startti toiselle puolelle, mutta mitä pitemmälle se peli meni, niin ehkä se Sveitsi sitten siinä niin kuin näytti omaa osaamistaan enemmän ja enemmän ja
siinä ennen niitä kulmamaaleja, niin oli jo muutamia, tai painetta meidän päässä vähän liikaa. Ei saatu niin kuin päästy ylös meidän kenttäpuoliskolta, ja silloin kun saatiin pallo, niin ei saatu sitä niin kuin pidettyä ja vietyä niin kuin palloa ehkä vähän eteenpäin ja niin kuin puolustettua pallon kanssa. Se ei onnistunut, se paino vähän kasvoi, tuli erikoiset tilanteet vähän niin kuin ehkä turhan paljon, joista sitten kahdesta itse asiassa aika nopeassa rytmissä sitten tuli niin kuin kulmien jälkitilanteesta heidän niin kuin ne maalit. Joo, minulle henkilökohtaisesti oli ainakin pienoinen, jos ei nyt pettymys, niin yllätys se, että meidän niin kuin minun mielestä aika nimivahva 21-vuotiaiden maajoukkue, niin ei pystynyt tuon parempaan pallolliseen peliin tuossa kansainvälisessä paineessa. Yllättikö se sinun? Niin, kyllä. Niin kuin sanottu, ei me ei ihan optimoitu kyllä meidän niin kuin kaikkea osaamista. Ja en nyt lähde liikaa yksilöimään asioita, mutta kyllähän meiltäkin niin kuin jonkin verran oli poissaoloja joukkueessa ja on valitettavaa, että about puolet avauskokoonpano pelaajista ei pelaa tällä hetkellä säännöllisesti niin kuin viikosta toiseen, vaan on ollut viime aikoina aika vähillä minuuteilla ja tällaisessa kova pelissä, missä on kova intensiteetti, niin ehkä sekin myös näkyy. Joo. Mitä sä otat mukaan tästä seuraaviin koitoksiin? Lokakuussa tulee seuraavat, sitten tulee Albania kotiin ja oliko Romania vieraissa. Minkälaisia palikoita sä poimit tästä matkaa seuraaviin koitoksiin? No on niin kuin kaksi asiaa aina niin kuin lähtee etsimään tästä menneestä pelistä niitä meidän periaatteita, mitä halutaan tehdä ja miten ne on onnistunut ja niiden, niin kuin, niiden kehittämistä ja vahvistamista. Toinen on sitten tietysti, jokainen peli on aina oma niin kuin lukunsa, joten sitten tietysti Albaniaa ja Romaniaa vastaan lyödään taas niin kuin, sitten niin kuin niiden prinsiippien niin kuin tueksi pelisuunnitelmaa, että miten pelataan ja pelaaja, ketä meillä on niin kuin käytössä, ketä pelaajia, niin sekin totta kai vaikuttaa tosi paljon, että esimerkiksi Topi Keskinen, joka jäi niin kuin käytännössä, kun leiri alkoi maanantaina, niin viikko sitten vähän reilu, niin pois, niin silloin muuttui ehkä meidän vähän suunnitelma, että meiltä lähti aika tämmöinen hyökkäysvoimainen ja juoksuvoimainen laituri pois, ja meidän niin kuin strategiakin muuttui aika paljon, ja en, ei, se on normaalia, että näitä muutoksia tapahtuu, mutta esimerkkinä vaan siitä, että mitä sitten taas, ketä meillä on taas mukana ensi leirillä, meidän pitää saada niiden pelaajien, niin kuin, kuumien pelaajien niin kuin vahvuudet käyttöön niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla, ja se taas niin kuin sitäkään ei tiedä, ja tiedä niin kuin tällä hetkellä, ja myöskään voi olla, että ei tiedetä vielä niin kuin melkein kuin leiri alkaa, että kuka on käytettävissä, joten ne vaikuttaa tosi paljon siihen myöskin siihen pelistrategiaan. Joo. No lopuksi tähän tämmöinen vähän henkilökohtainen kysymys. Tämä oli sun ensimmäinen virallinen ottelu pikkuhuhkajien päävalmentajana. Minkälainen kokemus tämä oli sulle valmentaja? Joo, tämä on just niin kuin, kun on toiminut vaan seurajoukkuessa, niin se erilaisuushan tulee siinä, että meillä on niin kuin muutamia päiviä yhdessä, mitä me pystytään harjoittelemaan, tekemään, ja sitten se peli tulee, ja vastustajat on aika sinänsä, niin kuin varsinkin tässä alkuvaiheessa, aika niin kuin outoja kaikille. Ollaan toki niitä videoita katsottu ja pienessä määrin sitten pelaajillekin näytetty, mutta hyvin rajallisesti kannattaa myöskin vastustajien toimintaa niin kuin omille pelaajille näyttää vaan niitä, mitkä oikeasti vaikuttaa meidän toimintaan. Ja tietysti kun tämä karsinta etenee ja kohdataan toisen kerran vastustajia, niin pelaajillakin on tuntemus siitä, että millaisia vastustajia, tutumpia vastustajia kohdataan, mutta heilläkin tietysti saattaa olla muutosta. Mutta onhan tässä aika iso ero siihen, miten itse tottunut, ja kyllähän tässä niin kuin omalla tavallaan näiden ensimmäisten pelien jälkeen, niin varmaan koko ajan niin kuin pieniä hiomisia, että miten niin kuin,
saa käytettyä niitä, optimoitua niitä meidän pelaajien vahvuuksia hyväksi siellä ja luotua niin kuin parempia, tarkempia pelisuunnitelmia sitten tulevaa vastustajaa kohti, kun opitaan vielä enemmän omista pelaajista. Kiitoksia Mika näistä sanoista ja jäämme mielenkiinnolla odottamaan. Tulee mielenkiintoiset karsinat vielä tässä. Kyllä, ilman muuta. Kyllä. Kiitos. Kiitos, kiitos.